Herra generaali, arvoisat kuulijat, hyvät naiset ja miehet, on ilo tulla puhumaan kriisinhallinnan nykytilasta ja tulevaisuuden haasteista. Mutta ajattelin kuitenkin aloittaa tämän oman luentoni hieman kertaamalla rauhanturvaamisen ja kriisinhallinnan Suomen historiaa ja taustaa. Jos ei tunne sitä, niin ei voi myöskään ennustaa tulevaisuutta eikä ymmärtää nykytilaa. Tässä aloituskuvassa te näette Suomen ensimmäistä rauhanturvaoperaatiosta Suezilta siellä olevia olleita sotilaita. Ja 60 vuotta on tuosta ajasta tänä vuonna, niin kuin me tiedämme, ja pitkin vuotta vietämme tätä rauhanturvaamisen 60-vuotisjuhlavuotta. Tuossa on esitykseni sisältö. Niin kuin mainitsin, ensimmäiseksi tuo lyhyt kertaus tuohon historiaan, lähihistoriaan. Sen jälkeen, missä mennään, tämänhetkiset sotilaalliset kriisit ja Suomen osallistuminen sotilaallisiin kriisinhallintaoperaatioihin. Ja sitten hieman arvausta tai ajattelua niistä tulevaisuuden haasteista ja kriisinhallinnan tulevaisuudesta yleensä. Suezilla aloitettiin heti sen jälkeen, kun Suomi oli liittynyt YK-jäseneksi vuonna 1955. Vuosi siitä eteenpäin, niin oltiin jo ensimmäisessä rauhanturvaoperaatiossa Suezilla. Kaiken kaikkiaan Suomi on historian aikana osallistunut yhteensä yli 40 operaatioon, joista 30 on ollut YK-lipun alla. Ja operaatioihin osallistunut lähes 50 000 suomalaista sotilasta, miestä ja naista. Aina vuoteen 1989, eli kylmän sodan loppumiseen asti, painopiste oli selkeästi siis YK-operaatioissa tai ainoastaan YK-operaatioissa ja Lähi-idässä. Lähi-itä oli tämmöinen pysyvä ja on edelleen tämmöinen pysyvä konfliktialue, ja siellä oli myöskin Suomen rauhanturvaamisen painopiste. Tuossa rauhanturvaamisen ensimmäisenä vuosikymmeninä Suomi kylmän sodan keskellä, eli varsin mielenkiintoista aikaa. Suomihan oli jopa kahdesti YK:n turvallisuusneuvoston jäsen, ja Suomella oli varsin näkyvä rooli tässä rauhanturvaamisessa. Vuonna 1989 Suomi osallistui ensimmäiseen operaatioon Afrikan mantereella. Muistatte Namibian itsenäistymisprojektin Martti Ahtisaaren johdossa, ja tuohon liittyen Suomi osallistui Namibian operaatioon. Samana vuonna ja koko seuraava vuosi oli meidän rauhanturvaamisen historian volyymiltaan korkein vuosi, 1989–1990, jolloin meillä oli ulkona kaiken kaikkiaan 2000 rauhanturvaajaa. Juuri tuossa kylmän sodan päättymisen taitteessa. Kunnes sitten kylmän sodan seurauksena tai sen jälkeen tuli Balkanin kriisit, ja alkoi tavallaan tämän rauhanturvaamisen tai kriisinhallinnan uusi vaihe, jonka evoluutiota edelleen elämme ja jatkovaihetta. Kun katsomme tuota rauhanturvaamisen karttaa, erityisesti tuon aikajanan, vihreän aikajanan yläpuolella, niin siellä on monia tuttuja operaatioita, jotka edelleen ovat pystyssä. Voisimme sanoa niitä oikeastaan ikuisuusoperaatioiksi. Otan esimerkkinä Kyproksen operaatio vuodesta 1964, Lähi-idän tarkkailijaoperaatio UNTSO vuodesta 1967, Intia ja Pakistanin välinen
tulitauko, valvontaoperaatio jo vuodesta 1961, samana vuonna kuin meikäläinen näki päivän valon. Ja edelleen Suomi osallistuu tähän kyseiseen operaatioon UNMOGIPiin. Ja monia muita operaatioita, jotka ovat alkaneet sitten tuon jälkeen. UNIFIL, jo oikeastaan kolmas vaihe UNIFILin historiassa Suomen osalta. Ja sitten tuolla aikajanan alapuolella tämän uudemman kriisinhallintahistorian ja jo nykyäänkin jatkuvan kriisinhallinnan kehittämisen oikeastaan nämä uudet tuulet, NATO- ja Euroopan unionin johtoiset kriisinhallintaoperaatiot. Kylmän sodan jälkeen tuosta vuodesta 1990 voidaan puhua termistöllä, että siirryimme rauhan turvaamisesta kriisinhallintaan. Samalla tämä kylmän sodan päättyminen, Neuvostoliiton hajoaminen, toi myöskin Suomelle enemmän liikkumatilaa. Se toi enemmän mahdollisuuksia tähän kansainväliseen toimintaan. Ja edelleen sitä lisäsi vuonna 1995 liittyminen Euroopan unionin jäseneksi. Ja Naton rauhankumppanuus, jotka selkeästi ovat vaikuttaneet ja antaneet Suomelle mahdollisuuksia osallistua laajemmalla kirjolla kriisinhallinta, sotilaalliseen kriisinhallintaan. Se toi myöskin tarpeen rauhanturvalain muutokseen, josta ensimmäinen muutos tapahtui samana vuonna, kun Suomi liittyi Euroopan unioniin vuonna 1995 ja päivitys 2006. Ja uskon, että tuon rauhanturvalain päivitykseen tulee jälleen tarve jo tällä vuosikymmenellä. Niin nopeata muutostrendiä elämme tällä hetkellä tässä kriisinhallinnan maailmassa. Rauhanturvaaminen. Jos käytämme tämmöisestä perinteisestä operaatiotyypistä tuota nimeä, niin sehän oli yleensä valtioiden välinen sota, jossa oli solmittu aselepo tai rauhansopimus, ja YK-johtoisesti tultiin osapuolten hyväksyminä kahden osapuolen väliin valvomaan tuon aselevon tai rauhan toteutumista. Ja rauhanturvajoukko YK-lipun alla, siniset kypärät, siniset paretit, oli puolueeton toimija osapuolten välissä. Voimankäyttö oli tavallaan sivuseikka, mutta se oli sallittu vain itsepuolustukseen, jos joku rikkoi väkivalloin tuota aselepoa tai käytti voimaa sitä valvovaa joukkoa vastaan. Mitä se kriisinhallinta tänä päivänä on? Se on sisäisiä konflikteja, sotia, jossa ei ole selkeitä osapuolia. Se on kaikkien sota kaikkia vastaan, josta tyyppiesimerkkinä on tällä hetkellä Irakin ja Syyrian kriisit. Ei ole osapuolia, joiden kesken voidaan solmia rauhansopimus, tai jos se solmitaan, niin sieltä jää aina ulkopuolelle joitakin osapuolia. Se on hajonneiden yhteiskuntien seuraus, heikkojen valtioiden hajoamisen seuraus, johonka rikollisuus, terrorismi, ääriliikkeet, yksityisarmeijat, klaanit ovat tuoneet lisää tuota hajoamiselementtejä. Ja jossa rauhanturvaajat, sotilaat, jotka palvelevat kriisinhallintatehtävissä, ovat yksi osapuoli ja kohde. Se on selkeä piirre kaikissa näissä nykyajan kriiseissä. Ei ole rauhaa, jota turvata, ei ole varsinaisia osapuolia, joiden kanssa sopia.
Jos sitten katsomme yksittäisen rauhanturvaajan, yksittäisen sotilaan kannalta sen eron tuosta perinteisestä rauhanturvaamisesta nykypäivän kriisinhallintaan. Ensinnäkin yksittäisen sotilaan koulutus, valmistautuminen siihen tehtävään, kesti ennen noin 3 päivää. Tänä päivänä se kestää minimissään 2 kuukautta, jossa käydään läpi hyvin tarkasti kulttuurilliset ominaispiirteet siellä operaatioalueella, omasuojaan ja toimintaan liittyvät tekijät hyvinkin tarkasti. Monissa tapauksissa toiminta panttivankina, panttivangiksi joutumisen uhkan seurauksena ja erinäisiä muita tärkeitä kykyjä, joita noissa nykypäivän sotilaallisissa kriiseissä tarvitaan. Ennen rauhanturvaaja saattoi soittaa kerran viikossa tai kerran 2 viikossa omaisilleen tai lähettää kirjeen, joka sitten tuli viikon tai 2 päästä. Tänä päivänä tähän nykypäivään kuuluu se, että chattaillaan netin kautta päivittäin tai useita kertoja päivässä omaisten läheisten kanssa, mikä on tietenkin hyvä asia. Suhtautuminen mediaan julkisuuteen oli ennen hyvin pidättyvää, oli erittäin korkea uutiskynnys, jos jotain tapahtui näissä rauhanturvaoperaatioissa. Tänään se tarkoittaa sitä, että minä maavoimien kriisinhallintaoperaatioiden johtajana olen aina myöhässä, jos jotain tapahtuu. Se uutinen on jo levinnyt yleensä. Ja joudun vastaamaan, että miksi näin tapahtui. Se raportointi on välitöntä. Varustus on parantunut oleellisesti. Ennen se oli hyvin kevyt henkilökohtainen varustus. Tänään siihen kuuluu tänä päivänä luotisuojaliivit, varusteliivit ja hyvin raskas varustus, joka suojaa yksittäistä sotilasta. Ajoneuvot ovat tänä päivänä kaikki panssaroituja. Ennen liikuttiin normaaleilla maastokelpoisilla ajoneuvoilla. Ja tänään tuo asekirjo tänä päivänä kriisinhallintajoukoilla on hyvin moninainen. Sitten tämmöinen kulttuurillinen käyttäytyminen on myöskin muuttunut. Alkoholin käyttö oli ennen näissä hyvin staattisissa staattisissa rauhanturvaoperaatioissa kohtuullisen vapaata, vapaa-aikana ei tietenkään palvelusaikana, mutta siellä operaatiossa vapaa-aikana. Tänä päivänä operaatiot ovat kuivia. Meillä ei ole varaa vaarantaa yhdenkään sotilaan tai joukon turvallisuutta sillä, että osa joukosta on toimintakyvytön edes vapaa-ajalla. Ja tämä kuiva operaatiolinja on omaksuttu erittäin hyvin. Eikä sitä enää kyseenalaisteta, niin kuin tässä murrosvaiheessa, jolloin siirryttiin tähän linjaan. Tässä näkyy myöskin muutos. Tässä on, te kaikki tiedätte, että hakeutuminen sotilaallisiin kriisinhallintatehtäviin perustuu vapaaehtoisuuteen niin palkatun henkilöstön kuin reserviläisten osalta. Sekä palkattu henkilökunta että reserviläiset voivat ilmoittautua vapaaehtoiseksi tämmöiseen kriisinhallintapooliin, josta sitten valitaan sopivia henkilöitä kulloiseenkin tehtävään, avoinna olevaan tehtävään, yleensä 2 kertaa vuodessa, kun joukko rotatoidaan tai perustetaan uutta operaatiota. Tämä käyrästö tai pylväikkö näyttää lukumääräisesti sen, paljonko meillä on ollut ja paljonko meillä tällä hetkellä on vapaaehtoisia hakijoita kriisinhallintaoperaatioihin. Heti tuossa kylmän sodan jälkeen ja itse asiassa silloin, kun meillä oli tämä kotitekoinen lama 90-luvun alussa,
niin se nosti räjähdysmäisesti hakijoiden määrää, mikä oli meille tietenkin hyvä asia. Silloin haettiin työtä ja toimeentuloa rauhanturvaoperaatioista. Sen jälkeen talous lähti nousuun, hakijoiden määrä lähti yhtä jyrkästi putoamaan, kun se oli kasvanut. Ja nyt valitettavasti tämä globaali lama, talouden huono tila, ei ole näkynyt hakijatilastoissa samalla tavalla kuin tuo meidän sisäsyntyinen lama 90-luvulla. Ja jos noin karikoiden puhutaan, niin tällä hetkellä me melkein elämme kädestä suuhun näiden rauhanturvaajien rotatoinnin ja rekrytoinnin osalta. Tänä vuonna, tai parasta aikaa, meillä palvelee rauhanturvatehtävissä maavoimissa hieman vajaa 500 henkilöä. Meille on tälle vuodelle ilmoittautunut vapaaehtoiseksi vajaa 300 halukasta. Joista 10 naisia. Naiset pääsivät kriisinhallintaoperaatioihin vuonna 1991, jolloin heiltä ei vielä edellytetty, kun ei ollut vielä luvallista, heiltä ei edellytetty vapaaehtoista varusmiespalvelusta. He pääsivät silloin niin sanottuihin tukitehtäviin, sairaanhoitajiksi, hammaslääkäreiksi, keittäjiksi. Ja vuonna 1995, kun Elisabeth Rehnin puolustusministerikaudella naisten vapaaehtoinen varusmiespalvelus alkoi, sen jälkeen naisiltakin alettiin vaatia sitten varusmiespalveluksen suorittaminen ennen tätä kriisinhallintapalvelukseen menoa. Ja tämän historian, naisrauhanturvahistorian aikana noin 550 naista on palvellut rauhanturvatehtävissä. Se on suhteellisesti siihen varusmiespalveluksen suorittaneisiin naisiin määrän nähden aika hyvä luku, mutta henkilökohtaisesti toivoisin ja kaikissa nykyaikaisissa kriisinhallintatehtävissä me tarvitsemme naisia yhä enemmän. Pääosa kriisinhallintaoperaatioista on maissa, jotka ovat siis islaminuskoisia maita, jossa mies ei voi puuttua naisten asioihin, vaan siellä tarvitaan naisia naisten kanssa tekemään työtä. No niin, tässä kartassa on tämänhetkinen maavoimien kriisinhallintarepertuaari. Maavoimat johtaa tällä hetkellä 10 operaatiota ja merivoimilla on johdossaan 2 operaatiota. Ne merivoimien operaatiot ovat operaatio Atalanta, joka on siis merirosvouksen vastainen operaatio Punaisella merellä, ja toinen ja siinä Somalian rannikolla, ja toinen operaatio on operaatio Euroopan unionin, molemmat on Euroopan unionin operaatioita, Euroopan unionin operaatio Välimerellä, eli Sofia-operaatio, joka liittyy tähän pakolaistilanteen hallintaan. Mutta niistä ei sen enempää. Tässä on ne operaatiot, joita maavoimat hallinnoi. Suurimpana ja kauneimpana tuo Libanonin UNIFIL-operaatio, jossa olemme siis 3. kertaa. Olemme pataljoona johtovaltio, jossa toisena isompana osapuolena siinä pataljoonassa on Irlanti ja sitten myöskin virolainen joukkue osana suomalaista komppaniaa. Tuo UNIFIL on tämmöinen perinteinen rauhanturvaoperaatio ja se on myöskin tässä kriisinhallintakokonaisuudessa tällä hetkellä. Ensinnäkin se on hyvä, kun se on iso, kohtuullisen iso operaatio, jossa voimme joukkoja kouluttaa. Ja se on hyvä luonteensa puolesta ensimmäiseksi operaatioksi sotilaalle, joka on harkinnut tämmöistä kriisinhallintaoperaatiota.
jossa hän tavallaan perehtyy tähän kriisinhallintamaailmaan käytännössä ennen kuin sitten hakeutuu näihin vaativampiin toimintaympäristöihin. Kulloisenkin operaation oikeassa yläkulmassa näette sen organisaation, jonka johdossa nämä operaatiot ovat. Se on aika tasapainoinen koonnos YK:n, Euroopan unionin ja Naton johtamia operaatioita, joilla kaikilla on YK:n turvallisuusneuvoston mandaatti. Täysin uutena operaatiotyyppinä on tuo OIR, Operation Inherent Resolve, Irakissa, johon aloitimme osallistumisen viime vuoden elokuussa. Saimme aluksi vuoden mandaatin, mutta nyt, niin kuin tiedätte ja olette lukeneet, niin ulko- ja turvallisuuspoliittinen valiokunta päätti tasavallan presidentin johdolla, että jatkamme toisen vuoden ja laajennamme tuota operaatiota syyskuusta alkaen. Se on koalitio-operaatio, Yhdysvaltain johtama koalitio, joka ei siis ole minkään organisaation johdossa, mutta silläkin on tavallaan YK:n turvallisuusneuvoston ja yleiskokouksen mandaatti, jossa YK on kehottanut kaikkia maita tukemaan ISISin tai ISILin vastaista taistelua, terrorismin vastaista taistelua, johon tämä OIR-operaatio pyrkii. Yhä enemmän näistä operaatioista, tai yhä suurempi osa, on niin sanottuja koulutusoperaatioita. Olemme tässä rauhanturvaamisen ja kriisinhallinnan historiassa havainneet ja tulleet siihen johtopäätökseen, että toimimalla itse, operoimalla itse jossakin maassa ei saavuteta pysyvää turvallisuuden tilaa. Mutta kouluttamalla paikallisia turvallisuusviranomaisia voidaan saada pysyvämpi olotila ja voidaan helpommin antaa vastuu sen jälkeen paikallisille turvallisuusviranomaisille sen kyseisen maan tai alueen turvallisuuden ylläpitämiseksi ja kehittämiseksi. Afganistanin operaatiossa tämä alkoi tavallaan tämmöisenä perinteisenä joukkojen operointina, NATO-joukkojen operointina, mutta siirtyi jo tällä vuosikymmenellä yhä enemmän tuohon koulutus- ja mentorointioperaation suuntaan. Tässäkin joukossa on Pertti Immonen, joka oli edellinen tuon Afganistanin operaation kansallinen vanhin. Ja hän oli juuri tämmöisessä mentorointitehtävässä afgaani armeijakunnan esikuntapäällikön mentorina. Tällaisia koulutusoperaatioita tässä kuvassa olevista operaatioista ovat tällä hetkellä tuon Afganistanin lisäksi tämä OIR, Irakin operaatio, Euroopan unionin koulutusoperaatio Somaliassa ja Malissa, ja myöskin osittain tuo MINUSMA, YK-johtama MINUSMA-operaatio. UNIFIL, niin kuin kerroin, on tämmöinen perinteinen osapuolten välillä tulitaukoa ja turvallisuutta valvova. Ja sitten meillä on näitä hyvin pitkäikäisiä ja pitkäaikaisia tarkkailijaoperaatioita. UNTSO Lähi-idässä, jossa meillä on ollut ja on jatkossakin ja on tällä hetkellä erittäin vahva osallistumisen taso. Kaikkiaan 18 sotilastarkkailijaa. Mutta myös tässä operaatiossa, vaikka tarkkailijat eivät ole, eivätkä perinteisesti ole olleet aseistettuja, niin olemme joutuneet, tai tämä YK on joutunut täällä UNTSOssakin tilanteen, turvallisuustilanteen heikkenemisen vuoksi asettamaan kullekin tarkkailuasemalle aseellisen suojausryhmän, joka suojaa siis aseellisesti näitä aseettomia tarkkailijoita. Ja ne aseelliset suojamiehet on siitä naapurioperaatiosta UNDOFista, joka on siinä Golanin kukkuloiden alueella.
Pienemmällä kontribuutiolla olemme tuolla Intian ja Pakistanin rajalla, Kashmirissa, 6 tarkkailijalla, joka on tosiaan ollut siellä vuodesta 1961 alkaen. Ja hyvin pieneen osallistumisen tasoon on mennyt myöskin nämä Balkanin operaatiot. Noilla operaatioilla on tietenkin varmaan vielä jatkumoa, mutta ehkä varsinaista sotilaallista kriisinhallinnasta niin voidaan enemmänkin puhua tämmöisestä yleisen ja järjestyksen turvallisuuden ylläpito-operaatiosta, jossa ei ehkä sotilaallisesti ole niinkään saavutettavaa tai saatavaa kansallista hyötyä noissa operaatioissa, mutta sotilaina me tietenkin teemme sen, mitä poliitikot päättävät, ja toteutamme ne parhaan mahdollisen kykymme mukaan, ja niin myös tuolla Kosovossa ja Bosnia-Herzegovinassa. Sen lisäksi meillä on tässä kansainvälisessä kriisinhallintakokonaisuudessa nämä Euroopan unionin taisteluosastot ja Naton välittömän valmiuden joukkojen meiltä siihen kuuluvat osat. Mehän kuulumme tuohon Reserve Force Pooliin, jossa tänä vuonna olemme yhdellä jääkärikomppanialla ja helikopteriosastolla ja tuossa Iso-Britannian johtamassa Euroopan unionin taisteluosastossa olemme yhdellä panssaritiedustelujoukkueella vahvuudella 50. Tuosta Euroopan unionin taisteluosastosta sehän on tarkoitettu kriisinhallintaan, tämmöiseen vaativaan kriisinhallintaan. Olemme jo tavallaan tehneet itsellemme selväksi sen, että se poliittinen kynnys näiden Euroopan unionin taisteluosastojen käyttöön on erittäin korkea, mutta me hyödynnämme näitä elementtejä meidän suorituskykyjen kouluttamisessa ja kehittämisessä ja pyrimme tarjoamaan täällä oleville reserviläisille, näissä osastoissa oleville reserviläisille sitten kriisinhallintaoperaation tuon valmiusvuoron jälkeen jossakin näissä käynnissä olevissa operaatiossa. Alkuun, kun lähdimme tähän Euroopan unionin, tai Euroopan unioni lähti tähän Euroopan unionin taisteluosastokonseptiin, niin odotukset niiden käyttämiseksi oli erittäin suuria. Mutta nyt on jo selvää, että se käyttökynnys on korkealla, ja sen takia me hyödynnämme sitten tuon koulutuselementin, ja pyrimme tarjoamaan sitten mahdollisuuden kriisinhallintapalvelukseen näissä operaatioissa. Sitten jos lähdemme alueittain katsomaan hieman tarkemmin näitä operaatioita. Anteeksi, yksi kysymys tästä välissä. Konfliktia on ollut merkitty Meksiko. Mikä sorti konflikti siellä on? Liittyy se huumeet sotaan vai mikä on siellä? Joo, se vastaa huumeiden vastainen taistelu. Tässä on eri konfliktialueet ja se on nimenomaan se huumekartellit siellä. UNTSOssa perinteinen tarkkailijaoperaatio, mutta kuvailin sitä turvallisuustilanteen muutosta, ja se uhkataso on kohtalainen. Runsas vuosi sittenhän meillä haavoittui siellä yksi tarkkailija, silloin kun tämä Syyrian sisällissota alkoi. Hän oli juuri menossa seltteriin, ja siihen seltterin sisäänmenoaukon seinään tuli granaatti, josta hän sai sitten haavoittui sirpaleesta. Se seltter oli justiin siinä semmoisessa paikassa, josta tuli tavallaan risti tuli kahden osapuolen välistä tai osapuolen toimesta. UNIFILissä, niin kuin kerroin, meillä on tällä hetkellä 310 rauhanturvaajaa. Se uhkataso on tällä hetkellä matala. Etelä-Libanonin alue on toistaiseksi rauhallinen, toisin kuin Pohjois-Libanon, jossa käydään osiltaan sitä Syyrian sisällissotaa. Marraskuussa luovutamme tuo pataljoonan johtovaltiovastuun takaisin Irlannille, jolloin tässä UNIFIL nykyisessä kontribuutiossa meidän osallistumistaso laskee noin 150,
mutta me tutkimme mahdollisuutta sitten lisätä tuota UNIFIL-osallistumista UNIFILin muissa elementeissä, mutta se työ ja päätöksenteko siitä on vielä kesken. No tuo Irakin operaatio, suomalainen osasto Irakissa on se lyhenne, toi SOI. Siellä on 50 rauhanturvaajaa, joista runsas 30 on niitä kouluttajia ja loput on tukihenkilöitä. Se uhkataso tuolla Irakin Kurdistanissa, sitä voisi kuvata kohtalaiseksi. Kurdistan on varsin yhtenäinen ja homogeeninen alue, jossa siis lähes 100% asujaimistosta on kurdeja. Tuo rintamalinja, joka tuohon kuvattu punaisella, niin sitä voisi kuvata hyvin pitkälle tämmöiseksi ensimmäisen maailmansodan aikaiseksi taisteluhautalinjaksi. Yhtenäinen taisteluhautalinja ulottuen tuolta Syyrian rajalta aina tuonne Kurdistanin eteläosaan, jossa muutaman sadan metrin päässä on kurdien peshmerga-taistelijat ja toisella puolella ISIS-taistelijat. Huomionarvoista siinä on se, että Irakin Kurdistanin autonominen alue on kurdien hallussa. Ja kurdeilla tavoitteet on tavallaan täytetty. Heidän alueensa on vapaa ISIS-taistelijoista. Ja nyt tuo loppuosa tuosta Irakista, tuon viivan länsipuolella, vasemmalla puolella, niin se on sunnien asuttamaa Irakia, josta on myöskin tämä Irakin ISIS noussut sieltä sunnien keskuudesta. Ja nyt tuon alueen valtaaminen on nyt se asia, mikä tässä on ennemmin tai myöhemmin edessä. Mutta sinänsä tuo Kurdistanin autonominen alue kurdien näkökulmasta on vapaa ja sikäli kurdien tilanne on kohtuullisen hyvä. Tuo Kurdistanin alue on sikäli tärkeä, että se on myöskin merkittävä öljyn tuotantoalue. Mutta nyt kun öljyn hinta on alhaalla ja tuo sota on käynnissä, niin ne öljytulot ovat tyrehtyneet myöskin sinne Kurdistaniin ja se myöskin osiltaan näkyy siellä. Muutenhan se alue on erittäin, erittäin rikasta ja hyvin toimeentulevaa aluetta. Ennen kuin menet tästä pois, niin yksi kysymys, kun viimeisyttää se, että Turkki pommittaa kurdeja. Ja tämä on USA:n joka on Turkkiasta liittoutunut. Olemmeko me ihan joutumatta johonkin isompaan mukaan? Vaikka kurdit tämmöisenä kansanryhmänä ovat erittäin niin kuin homogeeninen ryhmä, niin toki siellä kurdien keskuudessa on erilaisia kurdiryhmittymiä, puolueita, klaaneja. Tällä hetkellä heillä on yhteinen vihollinen, he toimivat yhdessä ISISiä vastaan. Mutta Turkin kurdit ovat ihan eri kurdeja kuin, siis niin kuin ryhmänä eri kurdeja kuin Irakin kurdit. Ja siellä on sisäisesti kurdien välillä on tämmöisiä jännitteitä. Ja Turkilla, siis valtiona Turkilla, on ollut hyvät suhteet näihin Irakin kurdeihin. Ja samanaikaisesti he tappelee omaa kurdivähemmistöä, sitä PKK:ta, kurdien työväenpuoluetta vastaan. Ja se on hyvin monimutkainen tilanne ja Irakin kurdit ovat tulleet turkkilaisten kanssa hyvin toimeen ja vieneet öljyä sinne Turkkiin. Ja kun kävin siellä viime syksynä, niin he eivät niin kuin Irakin kurdijohtajat eivät hirveästi välittäneet siitä, että sitä PKK:ta pommitettiin. Vielä voisi sanoa tuosta Irakin operaatiosta sen, että siellä nämä tulokset on näkynyt konkreettisesti. Eli on selkeästi havaittu, että annettu koulutus
Peshmergoille annettu koulutus on vähentänyt tappioita. Se on pääosin tämmöistä yksittäisen taistelijan ja ryhmän koulutusta, mutta myöskin johtajakoulutusta, ensiapukoulutusta ja koulutusta toiminnassa näiden improvisoitujen räjähteiden vaikutuspiirissä. Tappiot on oleellisesti vähentyneet. No, Balkanin operaatiosta 90-luvun alun puolenvälin 90-luvun lopun historiaa. Niille on vielä paikkansa, mutta niin kuin sanoin, niin ne ovat enemmänkin yleisen järjestyksen ja turvaamisen, enemmän ehkä poliisioperaation luonteisia kuin sotilasoperaation luonteisia. Afganistanin operaatiota oltiin ajamassa vahvasti alas jo viime vuoden loppuun mennessä, mutta nyt näyttää siltä, että tai ainakin tämä vuosi Suomen osalta jatketaan, ja näyttää siltä, että kansainvälinen yhteisö jatkaa siellä myöskin sen jälkeen. Turvallisuustilanne Afganistanissa on heikentynyt koko ajan, ja eletään oikeastaan siinä veitsen terällä, että kuinka nuo Afganistanin turvallisuusviranomaiset, jotka ovat siis ottaneet jo vastuun siitä turvallisuudesta, kuinka he saavat tuon turvallisuustilanteen hallintaansa tänä vuonna tai viimeistään ensi vuonna. Nyt eletään sen kulminaatiopistettä. Intia ja Pakistanin sotilastarkkailijaoperaatio on ikuisuusoperaatio. Sillä on vahva Pakistanin tuki. Intia nielee sen vain pakosta, koska Intia katsoo, että heidän alueellaan ei ole kriisiä, jota YK pitäisi valvoa. Mutta ja pyrkii tietenkin YK:n turvallisuusneuvoston pysyväksi jäseneksi. Ja kriisivaltio ei voi päästä YK:n turvallisuusneuvoston kriisi pysyväksi jäseneksi. Ja sen takia haluavat tavallaan kieltää sen operaation, mutta sinänsä operaatio on hyödyllinen edelleen. Afrikka. Kriisihallinnan tulevaisuus on Afrikassa, valitettavasti. Olemme tällä hetkellä aika pienellä kontribuutiolla Malissa kahdessa eri operaatiossa, joista toinen Euroopan unionin johtoinen ja toinen tämä MINUSMA-operaatio. Jos tästä MINUSMA-operaatiosta halutaan jotain ominaispiirteitä, niin sen operaation, YK-johtoisen operaation piirre lähenee yhä enemmän tämmöisiä NATO-johtoisia operaatioita. Ja se on taistelu, siellä on taistelujoukkoja, jotka taistelevat sitä Malin kapinallisryhmiä, erinäköisiä kapinallisryhmiä vastaan. Ja MINUSMAn rauhanturvaajat kokevat tappioita lähes päivittäin. Ne eivät näy meidän mediassa, koska pääosa niistä tappioista on afrikkalaisia. Mutta myöskin länsimaiset rauhanturvaajat, joita siellä on paljon, ovat kokeneet tappioita. Ei onneksi suomalaiset vielä. Turvallisuustilanne tuolla Malissa on äärimmäisen heikko. Ja Somaliassa ehkä vieläkin heikompi. Somalia-operaatio kouluttaa Somalian turvallisuus, virallisen hallituksen turvallisuusjoukkoja. Se operaatio oli tässä kuukauden keskeytyksissä, kun Somalian hallitus ei jostain syystä maksanut palkkoja niille sotilaille. Nyt ne palkat on maksettu ja koulutus jatkuu edelleen. Meillä on tietenkin kansallisia tavoitteita. Ensimmäisenä toteuttaa ne operaatioiden tehtävät, jotka meille on annettu. Ja toisaalta me otamme siitä sen kansallisen hyödyn. Tukea puolustusvoimien suorituskykyjen kansallista kehittämistä. Kehittää joukkoja, yhteensopivuutta. Ja tietenkin näissä pienissäkin operaatioissa kouluttaa ja harjaannuttaa puolustusvoimien henkilöstöä ja valittuja yksiköitä. Se lisää puolustuksen uskottavuutta, se on niin kuin kiistaton. Ja minun mielestäni on ainakin ihan selvää, että jos me emme ole valmis auttamaan jotakin toista, ja meihin kohdistuu kriisi, niin emme voi olettaa, että meitä tullaan auttamaan.
Kokonaisvaltaisuus näissä nykyaikaisissa kriiseissä, ei ainoastaan sotilaallinen kriisinhallinta, vaan kombinaatio siviilikriisinhallinnasta, poliittisista toimista, taloudellista toimista, on aivan keskeistä näissä rikkonaisissa toimintaympäristöissä. Me kohtaamme näiden nykyaikaisten kriisin lieveilmiöt kotiovellamme. Tämä pakolaiskriisi on yksi selkeä osoitus siitä. Emme voi enää eristäytyä näistä kriiseistä. Ja sitten tämä sotilaallisen suorituskyvyn kehittäminen. Niin kuin kerroin, niin tämän päivän kriisinhallintasotilas on erittäin hyvin varustettu. Mutta meillä ei ole varaa tällä hetkellä vielä varustaa kaikkia meidän kansallisia sotilaita samalla varustuksella, mutta se on testipenkki ja tämän päivän rauhanturvaaja voi olla 5 vuoden päästä kansallinen taistelija, kun se on testattu tuolla vaativissa olosuhteissa. No, tässä on oikeastaan sama asia, minkälaista erinäköistä kokemusta me saamme näistä operaatioista. Tässä on se tulevaisuus ja haasteet. Lähi-itä tulee säilymään kriisinhallinnan painopistealueena. Ja Afrikassa on se kriisinhallinnan valitettava tulevaisuus. Saa nähdä, mitä tapahtuu Ukrainalle, mutta Libya ilmiselvästi tulee olemaan jatkossa tämmöinen kriisinhallinnan alue. Se on aivan selvä. Ääriliikkeiden nousu jatkuu, ne on globaalia toimijoita ja ongelmien perussyyt ovat ja tulevat olemaan pääosin ratkaisematta. Köyhyys, ilmastonmuutos, valtiolliset kiistat, sisäiset konfliktit. Ja niin kuin mainitsin aikaisemmin, nämä kaukaiset ongelmat ovat nyt meidän kotiovella. Edessä on pitkälle tulevaisuuteen jatkuva konfliktien ajanjakso noilla äsken mainitsemillani kriisialueilla. Olosuhteet ovat meille Pohjoismaissa asuville erittäin vaativia. Vastustaja on oppiva, sopeutuva. Me olemme niissä olosuhteissa aina altavastaajia. Ja tämä paikallisten turvallisuusjoukkojen koulutustehtävä, kouluttaminen tulee olemaan se oikeastaan se perustrendi myöskin jatkossa. Sisäisiä haasteita meille erityisesti puolustusvoimina ja maavoimina tuo tämä poliittisen päätöksenteon, sanotaanko, pitkään ottaminen niin, että kun me saamme tehtävän, niin meillä tulisi olla vähintään 1,5 vuotta aikaa valmistella uutta operaatiota. Siihen sisältyy rekrytointi, erinäköisiä sopimuksia organisaatioiden, eri osallistuvien valtioiden kanssa, materiaaliset hankinnat, valmistelut ja tuo pitkä koulutusaika 2 kuukautta. Ja ennen sitä tietenkin joukon rekrytointi ja testaus. Mandaatit ovat yleensä lyhytaikaisia, yleensä vuosi, ja meidän tulisi tietää sitten aina 1,5 vuotta aikaisemmin, että jatkammeko vai tulemmeko pois. Molempien valmistelu vie sen 1,5 vuotta. Ja sotilaina meidän toive on myöskin se, että yhä enemmän olisi tällaisia kokonaisvaltaisia kriisinhallintaoperaatioita, jossa olisi yhdessä siviilikriisinhallinta ja kaikki nämä kriisinhallinnan työkalut. Pelkästään sotilasoperaatioilla ei saada aikaan pysyvää jälkeä. Päätän tähän. Tässä on viimeisessä kuvassa on yliluutnantti Jukka Kansosen Afganistanissa oleva muistokivi tai muistomerkki. Meillä on 60-vuotisen historian aikana kuollut kriisinhallinta- tai rauhanturvaoperaatiossa yhteensä 48 henkilöä, joista varsinaisen taistelutoimen seurauksena alle 10, pääosa onnettomuuksissa kautta vastaavissa. Onneksi.
Arvoisat kuulijat, kiitän mielenkiinnosta ja olen avoin kysymyksille.